No Niina täällä taas, moi. Vajaa viikko sitten mä julkaisin videon, jossa aiheena oli panpastellit. Ja sitten mä sain siihen ihania kommentteja. Ja sit aivan loistavaa oli, että Mirka rupesi kyselemään siellä, että miten mahtaisi toimia akryylivärien kanssa. Ja sitten mä oikein rupesin sitä miettimään, tai tajusin, että itse siitä olisi pitänyt puhua siihen videolla. Ja sit kun mä rupesin miettimään, että pitää tehdäkin tämmönen pieni jatko-osa, niin sit mä myöskin sain siihen pontta tavallaan siitä, että kun Facebookissa joku sanoi, että on niinku näitä videoita odotellessa jo ehtinyt ostaa semmosia niinku semmosen kirkkaiden perusvärien setin, josta mä itekin aikanaan aloitin, ja sit kun mä siinä videolla jotenkin sanoin, että mä en näillä kirkkailla väreillä tee mitään, niin se ei oikeastaan pidä ihan paikkansa. Niin ja muutenkin mulla on siis välillä tiedän, että mulla on välillä taipumus vetää vähän niin kuin mutkat suoraksi tai esittää asiat vähän niin kuin turhankin jyrkästi. Niin sen takia haluan nyt tässä videolla palata siihen, ensinnäkin siihen sekoittamisasiaan, että miten niitä voi sekoittaa. Ja sitten, että niinku, miksi mä sanoin niin, että niitä ei voi samalla tavalla sekoittaa kuin jotain semmoisia vaikka öljyvärejä tai muita. Eli että mitä tavallaan siinä, mitä semmoisia niinku haasteita siihen sekoittamiseen liittyy. Ja sitten palataan siihen akryyliasiaan, että miten näitä voi yhdistää akryylivärien kanssa. Ja sitten lopuksi, mä oon nyt hiihtolomalla, ja mä intoilen yhdestä asiasta niin nyt tällä hetkellä, että mä en mennä öisin nukuttua. Ja mun on pakko saada hihkua siitä nyt jollekin. Se ei ole mikään valtava iso juttu, mutta mä oon aivan super innoissani, niin paljastan senkin sitten vielä lopuksi. Mutta nyt aloitan siitä sekoittamisasiasta. No ensinnäkin tästä sekoittamisesta semmonen asia, että on olemassa tämmönen väritön blenderi, joka näyttää siis ihan tämmöseltä panpastellikakulta. Ja tässä panpastelin sivulla on hyvin havainnollisesti näytetty, että mikä se merkitys ikään kuin on. Eli jos väriin sekoittaa valkosta, niin siitä tulee tällainen niin kuin peittävä pastellisävy. Mutta sen sijaan, jos siihen väriin sekoittaa tässä tapauksessa punaiseen, niin tätä tämmöistä blenderia, niin se vaan niin kuin lisää sen värin läpikuultavuutta. Eli tavallaan ohentaa sitä väriä, mutta ei tee siitä tämmöistä pastellista peittävää väriä. Eli siihen tarkoitukseen on olemassa tämmöinen blenderi, ja sitten sanotaan, että se niin kuin lisää sen ikään kuin värin semmoista ikään kuin juoksevuutta. Mulla ei ole kokemusta tästä blenderistä, en ole kokenut semmoisen hankkimista toistaiseksi ainakaan tarpeelliseksi. No sitten yksi asia, mikä unohtui mainita siinä videolla, on se, että tätä väriä voi levittää myös siveltimellä, eli ottaa täältä paletista ja levittää myös siveltimellä. Ja nämä tässä on tämmöisiä ihan pastellikäyttöön tarkoitettuja Sennelierin siveltimiä, joita on tässä kaksi kappaletta. Nämä on tämmöisiä niin kuin pehmeitä, mutta hyvin lyhytkarvaisia. Mutta tähän voi periaatteessa käyttää kyllä munkinlaisia siveltimiä. Tämä ei ole kovin hyvä, kun tämä on tämmöinen niin kuin lättänä, niin siihen ei tavallaan, tähän ei niin kuin mahdu niin paljon pigmenttiä. Mutta periaatteessa millä vaan siveltimellä, kohan se on tavallaan riittävän jäykkä, mutta kuitenkin pehmeä, niin semmoinen sivellin on tähän tarkoitukseen hyvä. Ja nyt kun mä opiskelin tätä asiaa vähän lisää tuolta netistä. Mä itse asiassa laitan tuonne tämän videon lisätietoihin niin muutaman videon, jossa on tästä niin kuin näiden värien yhteen sulauttamisesta ja sitten värien sekoittamisesta niin vähän niin kuin asiaa. Niin yksi, mitä mä opin sieltä, on siis se, että jotkut pastellimaalarit tekee sillä tavalla, että ne sekoittaa niin kuin värejä tässä jollain niin kuin erillisellä paperilla. Ja sitten ottaa tästä sitä väriä ja tällä siveltimellä ja sitten siirtää tai maalaa sitten siihen alustalle. Mä en oo saanut tätä systeemiä vielä oikein soimimaan, nyt mulla on selvästi likainen tää sivellin, niin tulee tämmöstä harmaata. Niin en oo saanut tätä systeemiä toimimaan oikein vielä itse, kun testailin, mutta
Mutta tiedoksi, että tämä on niin kuin mahdollista, että käyttää paperia ikään kuin palettina. Ja sitten tämä paperi, jota palettina käyttää, niin sen on hyvä olla mahdollisimman semmoista sileitä tai semmoista, että se väri ikään kuin imeydy kaikki tähän paperiin, sen näihin niin kuin siihen rakenteeseen, vaan että sitä saa siitä sitten niin kuin sillä siveltimellä irrotettua. No sitten mä linkitän tuonne alle semmoisen videon, jossa nimenomaan on puhe tästä nyt, että miten niin kuin näillä kirkkailla muutamalla siinä tai sanottiin niin kuin sillä tavalla, mikä oli ihan hyvä pointti, että kun semmoisia perinteisiä pastelliliituja just ei ole kovin helppo sekoittaa, niitä pitää olla niitä sävyjä niin kuin valtava määrä, mutta että nämä tavallaan olisi just semmoinen vähän niin kuin edullinen vaihtoehto just sen takia, että näitä on helpompi kuin perinteisiä pastelleita sekoittaa. Ja laitan semmoisen videon, jossa esimerkiksi demonstroidaan sitä, että miten ihan näistä peruspääväreistä pystyy sekoittamaan vaikkapa ihonsävyjä. Ja nyt se, miksi mä siinä edellisellä videolla sanoin, että näitä ei oikein pysty sekoittamaan, niin se liittyy nyt siihen, että tähän värien sekoittamiseen niin, tarvitaan se, että se niin kuin toimisi kunnolla tai että esimerkiksi tästä voisi nyt siirtää tätä väriä ikään kuin johonkin siihen varsinaiseen työhön ja siihen paperille, niin siihen tarvitaan kunnollinen paperi. Eli siihen tarvitaan semmoista ihan oikeaa pastellipaperia. Kaikkein parasta paperia on pastelmaat, tai siis on niitä muitakin hyviä, mutta pastelmaat on semmoinen, mitä Suomestakin Artelier esimerkiksi myy sitä irtoarkkeina. 70x50 arkki maksaa 7,90 tällä hetkellä, ja niitä on ihania sävyjä olemassa. Mutta se on semmoinen, että siinä on niin kuin karhea pinta, ja sen ansiosta siihen pystyy niin kuin lisäämään useita kerroksia päällekkäin. Ja mulla itse asiassa on kyllä jotain semmoisia kunnollisiakin pastellipapereita jossain, mutta mä en nyt tähän hätään löytänyt niitä. Tämä sen sijaan on ihan tämmöistä, onko tämä nyt vesihiomapaperia nimeltään, tämmöistä hienoa hiekkapaperia. Ja tämä itse asiassa muistuttaa just vähän sitä semmoista kunnollista pastellipaperia. Ja tämmöinen karhea paperi niin on siinä mielessä niin kuin pastellimaalarin ystävä, että tähän pystyy niin kuin kerrostamaan tosi monta kerrosta päällekkäin. Ja sitten se uusi kerros ikään kuin aina tarttuu siihen. Mutta jollekin semmoiselle sileelle, halvalle, muuhun käyttöön tarkoitetulle piirustuspaperille, niin se vaan jossain vaiheessa tai pian tulee vastaan se hetki, kun se paperi, siihen ei enää, niin kuin, että jos sä yrität vaikka tähän nyt laittaa valkoista päälle, niin semmoisella normaalilla paperilla, se ei enää niinku tartu siihen. Eli tämmöiselle kunnolliselle pastellipaperille tässä pystyy ensinnäkin tässä ihan paperilla niinku sekoittamaan näitä sävyjä hyvin. Ja voi, niinku, että se etenee se homma. Mutta tämä ei onnistu millään semmoisella niinku halvalla paperilla. Ja koska mä työskentelen niinku ensisijaisesti tällä hetkellä tai käytän näitä pastelleja nyt niin kuin semmoiseen niin kuin luonnosteluun ja semmoiseen kaikkeen, niin silloin semmoisella jollain luonnoskirjapaperilla esimerkiksi, niin se sekoittaminen ei ole kovin helppoa, tai että pitää niin kuin tietää, mitä tekee, ja pitää, niin kuin, että jos ihan yrittää laittaa useampaa väriä ja kerrosta, niin sitten tuloksena on semmoinen helposti semmoinen epämääräinen likainen sotku. Niin sen takia mä tykkään nyt, että kun mä lähden vaikka tuonne syksyiseen luontoon, no nyt on keväiseen luontoon maalaamaan, niin mä haluan, että mulla on valmiina semmoisia sinne päin olevia sävyjä, joista mä saan sitten helposti ja nopeasti sen, mitä mä haluan. Ja mä voisinkin itse asiassa tähän väliin näyttää Instagramista yhden videon, jossa näkyy just, miten mä tyypillisesti näitä panpastelleja käytän. Eli tässä videolla niin mä aloitan sutimalla siihen vähän tuommoista ruskan väristä
ruskan värisiä niin kuin lehvästön alkuja, ja sitten mä jatkan päälle musteella ja kaiken maailman liiduilla ja voilla väliinpuuväreillä ja semmoisella. Eli mä käytän pastella, niin kuin mä jo siinä ekalla videolla sanoin, niin mä en ole pastellitaiteilija, vaan mä käytän lähinnä pastelleja niin kuin osana sekatekniikkaa. Ja sitten noi panpastellit on ihan loistavia, niin kun tekee sekatekniikkajuttuja, niin jos haluaa tavallaan semmoista pastellimaista niin kuin jälkeä johonkin vähän isompaan työhön, niin sitten noilla panpastelleilla saa niin kuin nopeasti semmoista isoa pintaa. Ja mä itse asiassa voisinkin vilauttaa nyt yhtä tämmöistä vähän isompaa sekatekniikkatyötä, missä on käyttänyt etupäässä. Tai siis on yhdistänyt nimenomaan akryyliä ja panpastellia. Tässä näette samalla meidän studiokoiran. Mutta tuossa nojailee tuommoinen sekatekniikalla tehty työ, jossa on siis yhdistetty ensin maalattu tavallaan noita niin kuin ääriviivoja ja semmoista vähän akryyleillä ja huppua ja semmoista, mutta sitten kaikki nämä niin kuin kasvot ja ihot ja muut on tehty panpastellilla. Tästä on vaikea saada nyt kunnollista kuvaa, kun siinä on tosi kiiltävä pleksi tuossa päällä. Ja tähän liittyen muuten semmoinen vinkki vielä, jonka on jakanut tuolla muistaakseni Pinterestissä ainakin. Eli tämä on maalattu tämä työ niin rustan tämmöiselle halvalle kehykselle suoraan tähän niin kuin taustapahville. Ja olen pohjustanut sen pahvin sutimalla siihen kirkasta gessoa. Ja se kirkas gesso tekee semmoisen niin kuin karkean pinnan, ja siihen tarttuu hyvin pastelli. Ja se kirkas gesso, jota mä käytän, niin on tämä Liquitexin kirkas gesso. Tämä on tosi hyvä, koska tästä ainakin tulee tosi semmoinen niin kuin hyvä karhea pinta. Ja mä oon itse asiassa tänne nyt, ja tässä on siis tämmönen halpa kehys, johon on sudittu vaan ihan randomisti pohjalle niin kuin akryylivärejä. Ja sit mä itse asiassa alustavasti jo testasin tää vihreä tässä, ja toi läntti tossa on nyt panpastellia. Ja nyt tämmöselle kankaalle akryylin päälle työskenneltäessä, niin on kaksi asiaa, jotka tässä nyt niin kuin ikään kuin tulee vastaan. Toinen on se, että miten sen panpastelin saa tähän ylipäätänsä tarttumaan tähän niin kuin akryylipintaan, koska akryylihän, kun on vähän semmoista, usein semmoista, siitä tulee semmoinen vähän muovimainen nahkea kalvo, niin se ei ole oikein hyvä pohja, että siihen ei semmoinen perinteinen liitumainen kuiva pasteli ei tarttu oikeastaan ollenkaan. Mutta sitten tämmöiselle kangaspohjalle, niin jos se ei ole ihan nyt semmoista kiiltävää se pinta, että jos se on vähänkin tai mitä mattaisempi se pinta on, niin sen parempi noita panpastelleja ajatellen. Ja itse asiassa tässä tämä vaaleavihreä saattaa olla esimerkiksi jotain ihan tuommoista askartelumaalitapasta, mikä ei tietenkään ole siis valonkeston kannalta hyvä asia, mutta tämä nyt esimerkiksi on mulle vain tämmöinen harjoitus, että tästä ei ole tulossa mikään varsinainen työ, niin sillä ei ole silloin niin väliä. Mutta mitä mattapintaisempi pinta, niin sen parempi tosiaan pastelleille. Ja askartelumaalit usein on aika semmoisia mattapintaisia, että ne on siinä mielessä niin kuin kivoja ja sääli, että niissä ei voi sitten luottaa siihen valonkestoon. Sitten toinen, mistä tulee ihana mattapinta, on kaikki, ja näitä voi siis käyttää. Tässä mulla on pullossa rustan himmeää tai semmoista mattapintaista seinämaalia, jota mä oon sävyttänyt tämmöiseksi niin kuin kermanvalkoiseksi. Ja täällä mä luulen, että tässä on justiin niin kuin sitten sekoitettu tähän lisää okraa, niin siinä on ihan tämmöinen mattapinta. Samoin tää on jotain tämmöistä niin kuin sisustusmaalia, jota mä oon sitten vaan sävyttänyt jolla akryylivärillä ja sitten vaan struutannut tähän. Eli näitä seinämaaleja ja kattomaaleja ja semmoisia sisämaaleja, näitä voi käyttää aivan hyvin. No sitten toinen asia, ensimmäinen asia on siis se, että miten sen saa tämän pastelin tarttumaan tähän pintaan.
Mutta sitten toinen asia on se, että sitten kun se on tavallaan tässä, niin että miten sen saa sitten kiinnitettyä tähän. Perinteisestihan pastellityöt kehystetään lasin alle just sen takia, että se pitää suojata, se pastelli helposti irtoaa siitä paperista. Perinteisestihan pastelleilla työskennellään paperille tai pahville. Ja sitten siihen kiinnittämiseen käytetään usein fiksatiivi, eli suikastaa tätä siihen. Tämän haittapuoli on se, että tämä sammuttaa, tämä tummentaa sitä niin kuin pasteliväriä ja sitten niin kuin sammuttaa niiden värien hehkua. Eli sen takia välillä tätä ei edes käytetä, mutta sitten on tosi tarkkaa, että se pitää sitten todella niin kuin ammattitaitoisesti osata kehystää se työ, että se säilyy siellä sitten suojassa. Ja sitten tämmöisellä kangaspohjalla, tähänhän nyt ei tule yleensä lasi päälle, tai ei mikään estä kyllä laittamasta tähänkin lasia päälle, mutta yleensä nämä on niin kuin tämmöisenään, niin se mitä voi tehdä on, mä oon tässä itse asiassa sitä testannutkin, niin tämä läntti tässä on nyt vain pastellia, niin tässä vähän näkyy, kun mä tätä valoa vasten kääntelen, samoin täällä, niin testasin siis sitä, että suihkasin ensin niiden päälle vähän fiksatiivia, ja sitten levitin ohuen kerroksen tuommoista mattamediumia, tämmöistä akryylimediumia. Tämä ei kyllä nyt jostain syystä, mä en tiedä, olisiko mun pitänyt sekoittaa tuota mattamediumia, mutta tämä ei nyt ole kovin matta, tässä on vähän tämmöinen kiiltävä pinta. Mutta tämä tekee nyt sen, että nyt tästä ei kyllä irtoa enää mitään, että nyt tämän mediumin alla se on hyvässä suojassa. Ja tänne kulmaan mä laitoin just sen kuulee tästä rahinastakin, että mä laitoin siihen just tätä gessoa, jotta mä sain siihen semmoisen karhean pinnan. Ja nyt jos mä sinne lisää vaikka tästä haluan sinne vaikka tummaa lisää, niin tähän tää tarttuu kyllä todella hyvin nytte, kun siinä on toi karhea pinta. Mutta yllättävän hyvin se tarttuu tänne, missä sitä nyt ei olisi. No, tämä on aika mattapintainen. Kokeillaan tuohon ton mediumin. No, tästä nyt näkee just, että tähän medium, tämmöisen vähän kiiltävähkön mediumin päälle tämä ei samalla tavalla hyvin tartu. Et paljon syvempi tumma tulee tonne heti, missä alkaa toi karhea pinta. Mutta tällä saa tämän ihanan pastellimaisen niin kuin pehmeyden kyllä myös tähän kankaalle. Et varsinkin kun käyttää mattapohjaista maalia tai sitten tuolla kirkkaalla gessolla niin kuin muokkaa sen tuommoiseksi karheeksi ton pinnan, niin tällä pystyy kyllä tätä vetämään tähän päälle. Katsotaan mitä tapahtuu, jos mä yritän laittaa tänne vaaleita. Kyllä. Vaaleakin. Tää on nyt ihan vaalean harmaata. Ja täällä se nyt sit sekoittuu ton tumman kanssa. Ja nyt siis, kun tämän haluaa täältä nyt irtoaa tätä pastellia, kun sitä ei ole millään kiinnitetty, niin siihen päälle suihkaus fiksatiivia tai vaikka pari ohutta kerrosta. Ja sitten varovasti jollain mahdollisimman pehmeällä siveltimellä, kun levittää tämän mattamediumin, niin sen pitäisi pysyä paikallaan. Mäpä itse asiassa kokeilen, mitä tapahtuu, jos mä laitan tätä nyt ihan ilman mitään fiksatiivia. Eli se, mitä tässä nyt todennäköisesti tapahtuu, on se, että tämä lähtee niin kuin vähän liikkeelle tästä tämän mediumin vaikutuksesta. Ja nythän tämä näyttää hurjalta aluksi, kun tämähän on tämmöistä maitomaisen vaaleita tämä mediumi märkänä. Nyt annetaan sen kuivua, niin sitten nähdään minkälaiseksi se muuttui. Nythän se näytti, että se sekoittui ja meni tuommoiseksi sameeksi, mutta katsotaan miltä se näyttää, kun se kuivuu. Annetaan sen kuivua. No niinhän siinä valitettavasti kävi, että tästä tuli tämmöinen vähän samea ja esimerkiksi toi vaalea tossa, niin sammeni tommoseksi ikävän harmaaksi. Eli se on tässä vaarana, kun akryylien kanssa työskentelee, että kun se pitää suojata, niin sitten
se suojaaminen on se kriittinen piste, mutta se olisi auttanut kyllä varmaan paljon, jos mä olisin ensin laittanut tosiaan tuota fiksatiivia. Ja sitten kyllähän nyt tätä voi jatkaa sitten taas tästä eteenpäin, jos tähän haluaa semmoista niinku vaaleampaa vaaleita palauttaa pastellilla päälle, niin sitten vaan taas uusi kerros tätä, uudet hampaat tavallaan tähän pintaan, niin sitten siihen voi taas niin kuin jatkaa sillä vaaleammalla. Mäpä itse asiassa kokeilen, miten se... No niin, nyt on kirkas gesso kuivatettu. Niin nyt tähän taas tarttuu. Niin tällä tavalla voi tietenkin rakennella näitä kerroksia tähän vähitellen. Ja sitten, jos sä et ole vielä siitä tietoinen, niin tuolta siis alhaalta lisätiedosta löytyy. Mä oon tehnyt kaikista näistä akryylimaalauksista ja siihen liittyvistä kaikista tarvikkeista, kessoista ja sun muista, niin saa sen niin kuin kurssin. Ja sen voi ladata tuolta lisätiedoista, löytyy linkki sinne. Sitten vielä lopuksi tämä juttu, mistä mä aluksi sanoin, että mä intoilen nyt tällä hetkellä niin, että mä en mene saada nukuttua. Ja tämä on tavallaan aika liikuttava juttu, koska tämä on vasta alkanut, mutta mä aloitin siis tuommoisen verkkokurssin, kirjansidontakurssin, elämäni ensimmäinen kirjansidontakurssi. Ja sitä on nyt yksi kerta ollut ja mä oon niin onnessani tästä, vaikka ei olla siis tehty vasta kuin ensimmäisellä kerralla puhuttiin niinku tarvikkeista ja sen semmoisista ja sitten tämmöinen, jonka nyt jokainen osaa ilman kurssiakin tehdä, omelataan sen yhden vihkon sidoksen, vaan ompelee ton selän. Ja sitten tehtiin, tää on nyt ensimmäinen tämmönen niinku ihana mulle uusi sidosjuttu. Niin tein kaksi tämmöstä hätäpäissäni siellä ekalla kerralla ja tää on tehty ihan siis kopiopaperista, eli surkealaatuista paperia, mutta silti tännekin on ihan kauhean kiva piirrellä ja nyt alun tästä hiihtolomasta mä oon käyttänytkin nyt näihin piirtelyyn ja tää on ollut ihan superkivaa. Eli laitan tiedot siitä kurssista myöskin tonne, koska tää opettaja on siis 20 vuotta opettanut kirjansitomista ja on pitänyt niitä kursseja livenä, mutta myös nyt koronasta lähtien vissiin varsinkin ainakin myös verkkokursseina. Espoon työväenopisto Omnia niitä järjestää, eli sinne voi osallistua mistä päin Suomea tahansa. En tiedä, koska alkaa seuraava kurssi, mutta jos vähänkin kirjansidonta kiinnostaa, niin sitä kannattaa pitää silmällä. Ja sitten mulla on kova homma nyt yksi syy, miksi mä nyt menin tänne kurssille, kun mä teen nyt sitä taidepäiväkirjakurssia tässä. Nyt mun täytyykin sitten varoa, ettei tämän myötä se rupee muotoutumaan kirjansidontakurssiksi. Mutta ilman muuta tästä kaikesta, mitä mä nyt siellä opin, niin tulee olemaan tosi paljon hyötyä myös sitä kurssia tehdessä. Sitten vielä vinkki, jos sä oot uusi tällä kanavalla, niin tuolla tämän videon lisätiedoista löytyy nyt linkkejä mun kaikkiin maksuttomiin materiaaleihin. Kannattaa käydä niihin tutustumassa. Ja sitten kaikki, jotka haluaa auttaa mua edistämään tätä YouTube-kanavaa, niin painakaa peukkua ja ottakaa tämä kanava tilaukseen. Ja seuraavalla videolla, jonka ilmestymisestä mä en ole ihan varma, koska mä saan sen tehtyä, mutta lähiaikoina kuitenkin, niin mä ajattelin kertoa vähän, kun mä oon koko viime syksyn oikeastaan omistautunut maisemamaalaukselle, niin ajattelin vähän kertoa ja näyttää, että mitä mä oon siitä tähän mennessä oppinut vinkiksi myös muille. Mutta nähdään seuraavalla videolla. Kiitos kun olit mukana. Moikka!